Morjesta jengi, Eki tässä. Pitkästä aikaa taas Road to Vostockia. Tähän on tullut uusi Public Demo, versio 3. Mä oon tykännyt niistä kahdesta ensimmäisestä demosta. En usko, että tää tulee olemaan poikkeus. Katsotaan mitä uutta se on tähän keksinyt. Katsotaan mitä tämä kaveri haluaa sanoa. Elikkä joo, tässähän sanotaankin heti ensimmäisessä, että portattiin Unitystä Godottiin. Kamaa. Nää taisi olla jo viime demos. Otetaan nyt kaikki. Eiks nää vaan? Joo, nää pystyy vaan heittämään tällä. Näin. Otetaan M62, se on hauska. Hiking pants. Okei. Okay. Mikä tää on? Saunahattu vai? Asseet. Kaikki vaan. Näitä oli kans siinä viime demossa ihan kiitettävästi. Otetaan se kaikki mikä irti lähtee, mikä ei ole naulattu kiinni. Otetaan vaikka toi. Ja tähän sit pitäisi saada, no ne. No niin, tämähän vaikuttaa hyvältä. Pro, otetaan Pro. Monster Pro. Tää on hyvä. Saa vaihdettua piipunkin. Mitä? Asia selvä. Mikäs tää? No nyt, tää on kova. Pidetään se. Helttii meitä vähän. AI is still very much a work in progress. Ei se mitään. Käydään vähän tsiikailemaan mestoon. Ja nyt laitetaan. Mä huomasin, että täällä oli tämmönen kuin Northern Lights. Nice. No joo, pistetään AI-spammeri päälle tuosta noin nikkäästi. Joo, eli siis tää uusi demo 3, tai demo 1, versio 3, niin tää on aika lailla ilmeisesti sama kuin se edellinen. Jaha. Paitsi, että tää on vaan uudella pelimoottorilla. Että ikään kuin luulen, että tämä devi haluaa vähän katsoa, että miten tää pyörii ja tuleeko kaatumisia ynnä muuta epämiellyttävää skeidaa. Mutta ainakaan nyt ei vaikuta, että olisi mitään ongelmia tämän pyörittämisessä. Yli 200 fps koko ajan, mikä on ihan jäätävä. Ottaa huomioon, että mikään iso pelistudio ei ole tätä tehnyt. Tämä on edelleen se yksi mies. Oho. Tämä on kyllä kuumottavan kuulosta, kun nuo luodit viuhuu tuosta pään ohitte. Ja tässä on tää edelleenkin tää sama ongelma mulla ainakin, että mä en löydä noita ukkoja. Mä en, missä helvetissä ne on. Siis on kyllä niinku. Tätä se on oikeasti varmaan. Et sä näe, et sä tiedä mistä ne ampuu. Se on jostain pusikosta. Tästä tulee kuoleen niin helvetin monta kertaa. Sitten tässä niinku itse valmiissa pelissä. Ja hajotkaapa siihen, että sitten kun pääsette sinne permadeath-alueelle, niin se on kerrasta poikki. Sitten se on hyvästi kaikki seivit, kun kuolet sinne. Että kyllä todellakin niin kuin HC. Missä on se tyyppi? Mä hyppään ulos täältä. Pääseekö tästä ulos? Jos mä menen kyykkyyn. Ei pääse ulos. Joku valtti tähän voisi tulla vielä, että pääsee niinku vaulttaa, eli mikä se on niinku hyppimään ikkunoista ja näiden esteiden yli. Ja tästäkin esim. Voisi vaan niinku kädellä tukea ja nopea ylitys. Jaha. Nyt mä vastaan sen. Se katos. Kuuluu vaan ding ja se katos. Eli olettaisin, että tässä ei ole vielä mitään ragdolleja ehditty koodailemaan. Ei pysty luuttaa. Tähän johonkin se levisi. Eipä näy. Matonpesupiste. Tuolla liikkuu.
Oi, sieltä kilahti. Se ei nähnyt mua tällä kertaa. Oli kiva vaihtelu. Se varmaan etti mua, se vaan käveli tuolla chillisti ja rauhallisesti. Oi, saakeli, mä pelästyn näitä. Vau! Tuli kyllä taas sellaista taidon näytettä, että oksat helvetti. Mitä tuo tarkoittaa? No joku jälki tossa, mutta mä en osaa purkaa tuota, mitä tuo tarkoittaa. Jos mä laitan... No nyt se lähti pois ja helttikin tuli. Thank you. Siellä. Hehe. Tää on hyvä spotti. Pistetään nyt ihan vaan. Ei saatana. Kumpi se oli se Night Vision? Tämä. Ei täällä kyllä näe siltikään mitään. Ei, missä mun revoltulet? Noin. Jos mä laitan taskulampun, niin... Oi, no nyt näkee aika hyvin. Ne näkee mut heti. Onkohan niillä Night Vision? Onks tossa joku? On. Oli siinä. Ei se vissiin nähnyt mua. Jaha. Se juoksi tonne taakke. Otetaan nyt tää sidearmi huvikseen vaan. Kuoli. Ja mä oon ihan sooseis. Mennään tänne vähän. Hiile. No tuo nyt on varmaan murtunut luu. Sitä ei saanut tuolla. Pitääkö laittaa splintti? Näinhän se menee. Sitten vähän vielä helttiä. Noi, nyt on hyvä. Sellainen. Se oli ihan tarpeeksi mulle tästä yöstä. Pieni. Perkele, mä pelästyn. Sitä talvi. Talvi ja... Oi. Nyt on myrsky. Ja taas meni luu. Voi ei, mulla ei oo enempää splinttejä. Mitä mä teen? Helataan nyt. Tähän menee muuten alas tää heltti, jos mä en tota paikkaa. Niinkö? Joo. Voi... Kalu. Mä vaan sit tässä valun hiljakseen kuiviin, niinkö? Siellä oli... Ding! Pistetään taas tuohon ilta. No niin. Hyvän näköistä. Okei. Missä se on? Tuolla. Sieltä. Siis en mä tiedä. Se ensimmäinen ja toinen demo, mitä mä pelasin, mä kuolin koko ajan. Enkä mä saanut osuttua kehenkään. Toki onhan mulla nyt pikkasen OP-skouppi, mut silti. Tää on parempaa tää gunplay tässä nyt. No vaikea niinku selittää. Siis liikkuminen on tosi hidasta. Niinku jos mä en juokse, niin tää on niinku tällaista etanavauhtia. Ja juoksukin. Tässä on tämmönen mielenkiintoinen delay. Kun mä painan shiftiä, niin tää ei heti rupea juokseen. Se niinku kerää momentumia silleen pikkuhiljaa. Joka on kyllä varmasti ehkä realistisempaa. Tää... Joo, sieltä taas jossain. Silleen niinku laiskan tuntusta tää liikkuminen. Mut tää gunplay on hyvä. Tuolla menee muuten. Se ottaa ihan lunkisti sääjä. Kato, se kääntyi. Se niinku tajusi, että jostain sitäkin ammutaan. Kesä päälle ja... Weather dark. No, näin se. Itse se oli nopea. Oi saake, tuolla. Ai hitto, se on kaukana. Yes, sieltä kuuluu. Ding. Siellä. Okei, nyt mä tiedän missä se on. Mä en nouskopeta se. Mitä haju, mihin nää edes lentää nää mun luodit. Missä se on?
Noniin. Ei hitto, tää on vaikeet ilman tuota tähtäintä. Oikeesti. Mä oon edes ladon seinään. Vihdoinkin. Ei saakeli. Oli paha. Taidokasta siellä. Joo, mä näin kanssa. Siis aivan uskomattoman tarkkoja noi kaverit. Ne näkee mut tuolta niinku mapin toiselta puolelta ja heti saman tien. Puff! Sieltä lähtee. Noniin. AI on work in progress. Minä ymmärrän sen. Näin niinku maallikkona, mitä peleistä koodaamisesta itse tiedän, mutta vähän sais niinku näkökenttää noilta AIlta pienennettyä. Tuntuu, että niillä on niinku ihan siis joku supermies näkö. Tuokin, että mistä? Jostain täältä puskan ja paskan takaa näkee, mutta se on jossain tässä mun edessä ihan salaiko. Siis oikeesti. Siinähän se oli saakeli. Vittu nää maastoutuu kyllä. Paine putki. Release the pressure. Noniin. Tuolla. Se näkyy. Ei. Tuo se on. Nyt. Pitäisikö antaa vaan tappaa? Kun mä tulen lähelle, niin se ei osu. Character died. You survived 0 days. Aika sad. Siinä oli Road to Vostok Public Demo 1 versio 3. Demo 2 odotellessa pitäisi tulla tässä vuoden alussa. Tai alkuneljänneksellä. Muistaakseni. Joo, kiitos kun katsoitte videon. Nähdään taas ensi videossa. Mikä se sitten onkaan. Hei hei!